Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Meistä suomalaisista sanotaan usein, että paljonko menee päivässä? No, seuraavan kaverin jälkeen sanotaan varmaan, että saat tämmönen... Tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Olli Hokkanen, terve. Terve. Terve, terve. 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 Terve, terve. Terve, terve. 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 Terve, terve. Sä juot kokista. Ei, kyllä ne hampaat siinä menevät. Ne mustuu. Tätä ei ilmeisesti kukaan nyt ainakaan TV:ssä tehnyt toistaiseksi. Ei oo. Olli Hokkanen, kiitos käynnistä. Kiitos. Uljas yritys. Joskus meillä käy täällä tehtaalla myös näin. Seuraavaksi me mennään katsomaan vähän akrobatiaa. Akrobatitaituri Olli Hokkanen! Olli Hokkanen, terve. Terve. Terve, terve. Ensimmäistä kertaa TV:ssä 10 ihmisen ylitse hyppy. Ajattelis vetää 10 ihmistä Joo. niin nopeasti kuin mahdollista. Niin, se on tarkoitus. No mistäs moinen? Jos niin iso pöydällä, niin isosta suppilosta ja niinku ison ja paksun Että sä oot leffun tämmönen kautta. 10 ihmisen kaveri. Paljonko menee päivässä? No, kyllä se 10 ihmistä. menee yhdessä illassa, että 3 tunnissakin. Tänään sunnuntai hyppimiset oli sitten siinä. Te voitte nyt äänestää, kuka oli tämän jakson paras. Olli Hokkanen! Teidän valitsemanne ehdokas saa tämän Holiday Clubin lahjakortin. Sillä lisäksi te voitte myös itse ilmoittautua tähän ohjelmaan, jos teillä on itsellänne joku ennätys, jonka haluatte jakaa koko 10 ihmisen kanssa. Ensi viikolla täällä pelataan golfia ja saunotaan. Siihen asti terve! Terve, terve!